Minä soitan Jerelle ja sanon, että sen poika saa maksaa jokaisen varastetun kaljan takas. Ei tässä ole mitään järkeä. Kuinka kauan sä oikein ajat kärvistellä noililta piilossa? Mä oon niin iloinen siitä, että te Kallen kanssa olette löytänyt toisenne. Ystävät, ne on kullanarvoisia näinä vaikeina aikoina. Sä olit kuulemma käynyt etsimässä susua. Aiotko sä kertoa sille? Aion. Mä nimenomaan Mä en jaksa enää elää valheessa. Mä aion kertoa sille kaiken.